Mitä hauskaa? Mä oon valmis. Oottakaa, onks toi Krista? Sä hevosia lähellä, koska kiinni joku. Mä oon valmis. Onks kaikki valmiita? Oh. Noniin. Toi piti isomman äänen kuin se sininen. Tää piti isomman Tää pamaa. Kiva, mulla on niinku tää on niinku tissien ympärillä. Niinku täydellisesti tää tähän niinku tissien väliin. Mut niska on suojattu. On. Tiedät, Sitten tulee aivan. Joo, mut on muuten niinku. Okei, sun niska ei kaada taaksepäin. Nyt ei voi hyppää nenälle siihen. Mä halusin fiilistellä. Huomasin tyhjinen koko ajan. Takapuolena se on. Me puhuttiin itse asiassa, että pitäisi olla semmoinen toisaalta niin housut, mitkä ei ihan turvallinen tulee. Hyvä, nyt mä näen. Tässä menee nyt vähän aikaa, että se vuotaa. Se on noin 5 minuuttia ja sitten Tossa niinku kun se